No niin, tässä olisi tällainen pesäpallokentän reunukset mennään katteelle. 2 konetta. Eli otetaan pojan kanssa pieni skapa, että kumpi löytää enemmän eurovaluuttaa. Katsotaan kuinka käy. No niin, täältä sitten ensimmäinen aarre. Kymmenen senttiä. Taisin mennä johtohon. Siitä olisi pojalle sitten seuraava löytö. Tölkin palanen. Siellä hyvä 6,3. €2 signaali, mutta onko 2 euroa? Kyllä. Hyvä, hyvä. Täälläkö olisi kolikkoa taas? Vai pullonkorkki? Kolikko hyppäs. 20 senttiä. Siellä on lisääkin. Jossakin. Katsotaanpas tarkemmin kohta. Tuossa se pitäisi olla. Ja 10 senttiä. Jaha, ja sitten katsellaan mitä poika täältä on löytänyt. Tässä on lyhyesti leikattu. Joo. Pitäisi meidänkin. Tuollako on kohde? Kyllä. Orbitin purkkaa. Tuntuu, että siellä olisi jotakin syömättäkin vielä, mutta roskaa. Siinä jossakin oli pojalle. Tuossa. Täältä sisältä löytyy. Kolikko. Ei oo kolikko, mutta onko vyöstä tai jostakin en tiedä. Siinä olisi taas pojan kohde. Mikäs? Joo. Mikä tää? Tuossa kohtaa. Mikä siinä on? Katsotaan mitä sieltä löytyy. Onko kolikko? Kolikkohan siellä oli. Katsotaan mikä kolikko. $50 penniä. 90-lukua. Tästä kattua sitten vielä.
20 senttiä. Sieltä yllätti vielä ennen juomataukoa jotakin. 10 senttiä. Siinä olisi pojallekin vielä ennen juomataukoa yksi. Yksi signaali. Tölkin pala iso tuollainen. No. Siitä katsotaan taas sitten pojan signaali. Hei, mato. Matojakin siellä ja se on kaas tuollainen starttipistooli hylsy. Tästä katsellaan pojan seuraavaa. Seuraavaa signaalia. Onko siellä koikko? Ei, mä epäilen, että täällä on tölkin klipsu. Tai koikko. Tai foliota. Tölkin palanen. Siellä jossakin kuulosti. Sun omata. Sun. No. Mun. Sun oma. Tuosta katsotaan mitä sieltä paljastuu. Tai koikko. Mä mene kovin eteen. Oi kuuli kiiltävä, mutta repäisi pullon korkki. Ota. Siellä kuulostaa pojan signaali. Siellähän tuntui kolikolle. Ja kolikkohan siellä on. 20 senttiä. Sullakin oli 20 senttiä. On ollut. Täällä olisi mulle vissiin kolikko. Kolikko 20 senttiä. Katsotaan tästä pojan ensimmäinen peltolöytö, mutta sehän olikin siinä pinnassa. Rautalankaa. Siinä on joku rautaane. Isompi esine ilmeisesti. Tuossa. Iso pullonkorkki. Ei oo pullonkorkki. Oiskohan joku mutteri? Pitihän sitä nyt itsekin kokeilla vähän peltoa, mutta kun on tää puutarhalapio vaan mukana, niin ei oo kovin syvältä mahdollisuus kaivaa.
Olisiko se sitten soljen palan? Täällä olisi mullekin joku toinen aarre. Sehän on tuossa pinnassa. Metallin pala jostakin. Sielläpä kilahtelee vähän paremmin. Olisiko luoti? Heilutan, niin löytyy kohta. Siellä pitäisi olla aarretta. Sehän onkin tuossa aika pinnassa jossakin. Ei vielä. Tuolla. Siellä on kaas luoti. No niin, se on kaksintaistelu sitten ohitte ja käypää rahaa. Isä sai vähän enemmän, 2,90, ja sitten nuota mitä pellosta löydettiin, johonka meillä oli muuten myös lupa mennä, ettei siitä tarvitse miettiä, että oltiinko lupatta siellä, että ei, kyllä siellä ihan oli lupa mennä sinne. Sitten nämä pojan löydöt. Sielläkin rahaa tuli 20 senttiä ja 50 penniä ja sitten muuta rautaroinaa. Pellosta myös isoa rautanaulaa ja luotia. Tavaraa enemmän pojalla, mutta mulla ei kolikkoja enemmän. Että kyllä se oli tasapeli tää meidän taistelu, vaikka kolikkoja lähdettiinkin hakemaan. Katsotaan ensi kerralla mitä löydetään, mutta saa peukuttaa, jos oli hyvä video.